Kaunan edes tuolu. Orro läämen nuu. Huhhuh. Tilkettä plään polomokko mun kättein. Mulla on iilus aini nää ollu ahpes olo mui täpte. Täppälä mä ei ollu oda olo, mutta mä mun akkein lähkäsiä ainan. Ja mun aikon saavan pohkään, kuudes pohtiin tämän tilalla puhuttiin. Tählas terrapäivi, idus ja sämmelätsaitte, mutta maittai sukukansen ystävät särväi. Tasko tää publikationerna lämmin vuessas publikationerna kuassie. Nuahte tahla lämmässä terraprojekta. Käytetään ollu resurssai, äikki, iäi, maimie, lähualdanke. Ja tää tahla käppis. Ja tästä päävirversioonilla ootne pohtan Tallinnas. Mä ajattelin, että hinma tässä ei tässä lemmoisen kärkään tooppe. Nuahteen, niin siitä lemmoisen mentoululäikianke. Solma ahtettiin mai juurtasi ehkä nuahte tähän lemmoisen tehalas tehkä pahti. Tähän hui illu, idus ja muun ja muhtomisjärväi. Mun etsin challan vehä, mä ajattelin äsi mai mun kalkan, tai aikaisin lohka, musta takkar kuores käyttelistu. Ja maittain min päävillä läkkär sorteera juvan päävirahti tekkär vaikka lohka. Tästä publikationella pohtan jahtai, mitä kohti se kannatti ehkä sähkötään lohkahtotte. Mi juurtasi niin ahte päävir, eli vähän jo puolesäikäsas. Ja internetahan lähdät päihki kosmi lunttolat ja hohtsat tämän nuo tiedu. Mis ei jää Suomas anke suomakieliä takkär tietu suoma saamipiirra tai jos läätähla vähän puolesäikäsasta tai tahla vähän nuo makkapäikkis. Koitte 2008 sukukansen ystävät Olomo Hiire muu Tallinnai brändikonferenssi muistali suoma saami imakopiirra. Ja mun taatsin ahte heidän mun ja puures, taas mun etten tälle Ateneuma taitamuseas parko härjä hallama ja toppe mun oinen Tjuudei Kovai saamipiirra. Ja mun maannen tälle Tallinnai, ja jos mun rekta muistan, tämän konferenssin naamolei The First International Finno-Ugric Branding Conference, ja mun toppe tjääjähin Kovai saamipiirra. Sihkä puolesäikäsas Kovai ahteet täällä Kovai. Stereotypia ja symbolai maimi aini ehkä päihkis. Toppe mun teidän kuestas käytte suoma ukkalas männi optalahkai, suoma ukkalas olomui, ja tasalki mun rähkis vuotta suoma ukkalas kulttuuran kielän ja olomuikun. Ja tämän rääjäs mun nämä sukukansen ystävät sieltis varkkaan, minkä tuohon ottanut rääjäs. Parkulla lämmösen ollut, innakkaattaan ofta tietti. Tämän periodassa mun iällimis. Musta lämmösen okta prinsippa, vaivetuimme hädjin dahahtetaan tählivtsi määrne vuestas publikationerna kosmi ehkäänne tobtus säämme symbolai tuon pohtso säämme kahtira tahje kuoli. Ja mun saavan ahte tählivtsi takkar publikationerna maas mi aini säämi dienalahka kun säämi hietsän aiko eetsäse nuo tjääjihi. Mulla on välttämättä suoramusosi tai kova ja mulla on musta lämmösen takkar nuo metoda ahte talavu muuta oppokoosa lankahun talavu. Musta kamera mut suovuttuu. Nuo ahte täh kovahla takkar nuo säämillä ietsä aikon eetsäse tjääjihi. Mun innähtään stiuden. Nuo ahte mun saavan ahte täh profiilalivtsi luo oda äikäsäs ja kritiikka ja oetsipukti outan. Se oli siis pohjoissaamea yhtään suomalaisukkilaista kieltä, jota on perinteisesti puhuttu ja puhutaan edelleen Suomessa. Ehkä täällä on ihmisiä, jotka ymmärsi kaiken, ihmisiä, jotka ymmärsi varmasti osaan ja sitten ihmisiä, jotka yritti etsiä sieltä tuttuja sanoja. Ne sanat, jotka, jos ette ole opiskelleet pohjoissaamen kieltä, niin ne sanat, jotka ymmärsitte, ovat ainakin näitä lainasanoja. Kerran tuossa omassa puheenvuorossani vähän tästä hankkeesta ja omasta tiestäni sukukansojen ystävien luokse ja tästä julkaisun profiilista. 2011 syksyllä minua pyydettiin sukukansojen ystävät, ihmiset pyysivät minua Tallinnaan brändikonferenssiin kertomaan Suomen saamelaisten imagosta Suomessa. Ja juuri silloin olin Ateneumin taidemuseossa tekemässä työharjoittelua ja siellä näin siis satoja stereotyyppisiä kuvia saamelaisista.
näytin heille muun muassa näitä kuvia ja sitten myös uudempaa kuvastoa. Tähän julkaisuun me olemme halunneet tuoda esille saamelaisten äänet ja saamelaisten kasvot sellaisina, kun he ovat itse halunneet itseensä niin kuin kuvattavan. Meillä on ollut tässä meidän Sivukansan ystävät-tiimi mukana. Ollaan paiskittu hommia pitkään. Tämä on ollut iso hanke ja tämä päivä on tärkeä meille siitä syystä, että tämä on ensimmäinen julkaisu, jota Sukukansan ystävät on tehnyt ja toivottavasti ei jää viimeiseksi. Tänään myös juhlimme saamelaisten kansallispäivää ja tämä linkittyy aika kivasti sillä tavalla, että saamelaisten kansallispäivän juuret ovat kansalaisjärjestötoiminnassa. Ja on ollut ilo saada koordinoida tätä hanketta ja ilo, että se on nyt valmis. Me olemme valtavan helpottuneita, te ette edes tiedä kuinka helpottuneita me olemme. Aleksandra ja Niko voivat kertoa vielä viime yön fiilailuista enemmänkin, jos se kiinnostaa, mutta me olemme pyrkineet miettimään näitä yksityiskohtia, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö kritiikkiä saisi tuoda esille, koska varmasti mielipiteitä on paljon. Joulukuussa olin Saamenpuvussa tuolla Johanneksen kirkossa ja kun tulin sieltä pois, suurin piirtein tässä niin kuin, tällä varustelulla, olikohan mulla vielä tässä punainen huivi päällä, näin. Ja sitten ruotsinkielinen ilmeisesti isoäiti, joka oli lapsensa kanssa ulkona, sitten kommentoi, että oi vilken vacker tomten. Oi kuinka selvä tomten. No, hän varmasti tarkoitti hyvää, mutta siis muun muassa tällaisten kommenttien takia me uskomme, että julkaisut, kuten tämä Saamelaiset Suomessa julkaisu, tulee aitoon tarpeeseen. Tämä on ennen kaikkea suunnattu ihmisille, jotka ei tunne saamelaisia niin kuin yhtään tai vähäsen, mutta myös toivon, että tästä löytyisi saamelaisille jotain uutta näkökulmaa. Tallinnassa tutustuin suomalaisukrilaiseen maailmaan ja siitä lähtien olen ollut itse henkilökohtaisesti mukana niin sanotussa suomalaisukrilaisessa liikkeessä ja työtä on valtavasti, mutta en kyllä kadu päivääkään. Mielestäni Sukukansan ystävät on niin kuin maailman paras kansalaisjärjestö ja tämä on minun mielipiteeni. Toivotan tervetulleeksi kaikki tähän tilaisuuteen. Ihanaa, että teitä on näin paljon, ihanaa, että kiinnostusta riittää. Toivottavasti myös keskustelua tulee. Kohta alamme niin sanotun paneelikeskustelun, mutta sitä ei tarvitse pelätä, siihen saa kaikki osallistua. Nyt annan puheenvuoron julkaisun taittajille, Aleksandra Kellnerille ja Niko Partaselle, jotka kertovat enemmän tästä julkaisusta ja nyt me näemme sen vielä internetissä.